Bö. Nyt ollaan Vantaalla ja nyt meillä on täällä tällainen hieno suomalainen uutuus kuin Vergen sähkömoottoripyörä ja meillä on omistajakin paikalla kertomassa kokemuksia. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Electric Weekend 2.–4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Kerro nyt ensin, että kuka sä oot ja mitä sä teet? No Herman Ville ja en mitenkään niin kuin aktiivinen motoristi, perheessä oli aikaisemmin se Suzukin GSX 250 FA ja siitä jouduttiin asumisjärjestelyjen muuttuessa luopumaan muutamia vuosia sitten ja vähän siinä kipinä jäi itämään ja sitten jossain kohtaa, en muista missä tuli vastaan, mutta 2022 oli jossain juttua tästä Vergestä, suomalaista startupista ja kaivoin nettisivut ja laitoin tilauksen vetämään, että Joo. Siinä piti semmoinen satanen laittaa niin kuin 100 euroa kiinni ja tuntuu, että se on aika pieni riski. Niin. Itse asiassa unohdinkin koko homman ja sitten näin puolen vuoden päästä se oli Valohotelli aulassa näytillä. Musta oliko just tämän värinen, mutta näytti helkkari hyvältä ja tutulta ja sitten muistin, että ai niin mä oon itse asiassa tilannut tällaisen ja sitten laitoin mailia, että koska sen saa ja siellä on ymmärrettävästi tämmöisen niin kuin tuotannon pystyyn laittaminen on vaikeampaa kuin sen prototyypin tekeminen, niin vastaukset oli vähän diplomaattisia, mutta viime vuoden kesällä pääsin koeajamaan ja tekniikan maailmassa oli ollut juttu, jossa vähän haukuttiin, niin omat vaikutelmat oli kyllä sitten taas tosi hyvät, että en lähtenyt sen koeen jälkeen perumaan missään tapauksessa. Ja silloin ne lupaili, että seuraavalle ajokaudelle ja näin sitten tosiaan tapahtui, että tuossa 3 viikkoa sitten ilmestyi pihaan ja nyt on tonni kelattu, että jonkinnäköinen tyyppi otettu jo. Joo. Eli siis kauan sä oot pyöräillyt aikaisemmin vai? Mitähän sitä nyt olisi ollut, ei sitä varmaan ole kuin joku niin kuin 5 vuotta Joo. silloin. En ole missään tapauksessa mikään aktiivinen harrastaja. Joo. Ja siis paljon siinä oli tehoa siinä sun edellisessä pyörässä? Mä en tehoja muista, mutta että joku reilu 100 heppaahan semmosessa nyt on. Sekin oli enemmän vääntöpyörä, semmoinen matkapyörä katteella ja näin. Mutta onko tässä nyt sitten kaikkea vielä vähän enemmän tehon puolesta ja vääntöä? Paino on vähemmän, ainakin jos se Suzuki otetaan tankattuna. Että tämä on 240 kiloa ja mun mielestä se oli yli 250 kiloa tankattuna se Joo. Suzuki. Ja vaihteita tässä on kans vähemmän ja eli ei ole kytkin vähemmän ja niin, just näin ja ketjut on vähemmän. Ja Joo. Siis sinänsä tämä on totta kai kun sähkötekniikalla tehdään niin yksinkertaisempi ja kevyempi ja pienempi pois lukien akku, joka painaa. Joo. Mutta se on lämpätty tonne tosi matalalle, jolloin painopiste on matalammalla ja jos ajattelee, että nämä on suunnilleen samanpainoiset, niin on tämä nyt huomattavasti ketterämpi käsitellä pienessä vauhdissa ja vauhdissakin. Mä ajattelin, että tämä voisi olla päinvastoin, mutta siis ei se nimenomaan siis se innovaatiohan tässä on tämä moottori, joka on ängetty tänne takavanteeseen. Aivan, joo. Ja se poistaa kaiken viiveen, ei ole mikään ketju tai tanko tai mikään hammasratas, joka siellä pyörähtää. Magneetit pyörittää suoraan pyörää. Joo. Ja paino tulee siitä melko vähän ja sitten kun meillä on tämä koko keskiosasto tyhjänä, niin on mahdollisuus sijoittaa akku tosi matalalle. Joo. Ja se kyllä niin kuin toimii se ajatus näin minun kokemusten perusteella. Että Joo, siis sikäli just, että saadaan taas niitä liikkuvia osia vähemmäksi ja kuluvia osia ja rasvattavia osia vähemmäksi, kun ei ole ketjuja ja rattaita. Niin
Ja voisi olla myös jonkinlaisia ehkä kestävyysongelmiakin, että pitäisi mitottaa aika rajuiksi niin Joo, ketjut. ainakin periaatteessa tuommoisen moottorin pitäisi olla niin kuin hyvinkin kestävä, mutta totta kai niin kuin ensimmäinen maailmassa laatuaan aika näyttää, miten se sitten käytännössä kestää. Mutta Joo, periaate ainakin on niin kuin huomattavasti yksinkertaisempi kuin polttomoottorilaitoksissa. paljon tässä nyt on akkua, jos siitä lähdetään? Muistaakseni 2.2. Luvattu range olisi 250, mutta mä kyllä epäilen, että siitä pitää tehdä aika normaalit ja hövelit tämmöiset sähköajoneuvon vähennykset. Että Joo, haaste tässä nyt on vähän se, että tässä softaversiossa toi range-mittari niin kuin huitelee sinne ja tänne ja jopa toi latausprosenttikin välillä nousee ja välillä laskee. joo, Et mä en ole vetänyt niin kuin tyhjäksi, että mulla puuttuu se niin kuin näppituntuma, että paljon sillä oikeasti pääsee. joo. Mutta ainakin se ottaa nyt tuosta Type 2 ihan niin kuin, ottaako se nyt yhdestä vaiheesta? Se ottaa yhdestä vaiheesta. Yhdestä vaiheesta, eli joo. tää Toi on yhden, jep. joo. Vaihtovirtalaturi on yhdellä vaiheella ja sitten se on jotain 3-5 luokkaa se pikalataus. Niin, tässä on kuitenkin pikalataus. Joo, kyllä. Eli periaatteessa 35 ja 22 on melkein, ei nyt ihan kaksinkertainen, että se on alle puoli tuntia. Joo, varmaan mitä siellä on 80. luvattu, niin puoli tuntia 10-8, mikä on varmaan semmoinen niin kuin aika käyttökelpoinen se on niin kuin autoissakin on havaittu, että ja se on sen kahvitunnin mittainen sitten se. Ja kyllä täällä niin kuin sen pari tuntia, mitä minä jaksan niin kuin matkaa jo kerrallaan, niin varmasti pääsee, sen verran on tuohon tullut tuntumaan. Ja matkapyörähän tämä ei sinänsä lähtökohtaisesti ole, ei ole katteita eikä ole minkäänlaisia tapoja kiinnittää laukkuja tänne. Joo. Että mulla paljon ajoa on tuommoista töihin menoa, harrastuksiin menoa ja sitten ehkä satunnaisesti jotain pitempää, kun on hyvä sää. Joo. Siihen käyttöön tosi toimiva. Ja siis se täytyy sanoa, että sähkövoimalinja myös moottoripyörässä, niin kaupunkipyörityksessä niin on ihan luksusta. Että ei tarvitse räpsiä niitä vaihteita, ei painaa kytkintä, reagoi välittömästi ja regenikin on mun mielestä tosi mukava, kun jarruukaan harvemmin tarvitsee koskea. Joo, kyllä. Eli siis mitäs täällä nyt sitten kuorien alla on? Ootko sä päässyt vielä tutustumaan sinne? En ole, tiedätkö, mä oon keskittynyt lähinnä ajamiseen ja ei ole tarvinnut korjata kiirettä vielä ollut, mutta mun käsittääkseni niin täällä nyt on enemmän sitä niin kuin tehohallintaa, ohjauselektroniikkaa ja jäähdytystä ja latauselektroniikkaa ja se akku on täällä ihan alhaalla. Joo. Ja kyllä se, niin kuin jos liikuttelee, niin sen painopisteen tuntee, että se on oikeasti tosi matalalla. Mutta täällä puhisee nyt toi tuuletin tolle laturille. Sieltä se puhaltaa ja sitten on normaalit, niin kuin tässä nyt on Wilbersin Öhlinsilläkin saat niitä jousutukset, iskunvaimennukset. Miten paljon tätä pystyy niinku speksaamaan tilattaessa? No silloin kun mä tilasin, niin oli normaali TS ja sitten tää on TS Pro. Joo. Ja sitten sieltä tuli semmoinen Ultimate, jossa on niinku vielä enemmän potkua. Mutta siinä ilmeisesti, jos mä oikein käsittelen, ei ole matkustajan istuinta enää. Joo. Ja sitten oli joku Mika Häkkinen Edition, mä en tiedä miten se eroaa Ultimatesta. Joo. Värejä on jonkun verran ja sitten on valittavissa, että Öhlinsin vai Wilbers tuohon iskunvaimentajiksi. Ja tää runko on niinku tämmönen, miksi tätä sanoo? Onko tää joku palkkirakenne vai mikä? En kyllä tiedä, että veikkaisin, että siellä on normaalikko moottoripyörä runko, mitä Mutta jarrut edessä esimerkiksi, näähän on varmaan ihan samanlaiset kuin... Joo, no on varmaan, mutta sitten kun mennään tuonne taakse, niin täällä on pikkasen erikoisempi johtuen näistä niin kuin fysikaalisista erikoisuuksista. Niin eli toi levy on niinku tollanen valtavan iso. Levyn niinku halkasia on suuri ja toi mäntäkenkä tulee tuolta niinku toiselta puolelta, mutta periaatehan on ihan sama. Joo. Ja siinä ei varmaan sit tarvi niin isoa mäntää, kun se on niin iso toi kehä, vai miten päin se menee? No näin mä kuvittelisin, että kehän niinku pituus on paljon pitempi, niin sen ei tarvitse olla ihan yhtä leveä. Joo.
se jäähtyykin sitten hyvin. Joo. Mutta tosiaan tuossa moottorissa on niinku ihan hyvin regen tehoa, että sillä sen saa pysähtymään. Ja se on myös aivan. säädettävissä tuolla, eli ajotiloja on 4, yksi niistä on custom, jossa voi tehdä kaiken näköisiä valintoja, että miten haluaa. No onko tässä niin kuin kaikki sellaista ABS ja luistonestot ja on. Mitä nyt voi autoskin olla, niin varmaan tässäkin voi olla. Joo, ja kerran pääsin sen ABS:n kokeilemaankin, kun pimeeseen tunneliin oli joku pysäköinen niin kuin tuolla. Joo. Tuli vielä semmoisen rampin takaa niin kuin kaarteesta ihan yllättäen vastaan, mutta siististi se pysähtyy ja apsi siellä niin kuin raksuttaa. Mutta hetkinen, siis tässä ei ole jarrupoljinta ollenkaan. Jep, eli nyt tullaan eroihin tavalliseen, eli meillä ei ole mitään jaloille, ei ole vasemmalla eikä oikealla. Me tarvitaan tietysti vaan kaasu, etujarru normaalisti, mutta sitten kytkimen sijaan meillä on takajarru. Ja tämä on tietysti, jos polttomoottorin vehkeestä siirtyy, niin jos lähtee painaan kytkintä, niin voi yllättyä. Mutta siis onko nämä nyt samalla kuin maastopyörässä? Mä en muista, onko se nyt just toisinpäin. Vai päinvastoin? Niin taitaa olla. Niin taitaa ollakin, mutta joo. Takajarru on. Joo. Mutta koska ABS, niin siinä ei nyt ole niin valtavaa mahdollisuutta tyriä. Mutta tietysti liukkaammalla kelillä, jos töksäyttää vahingossa sen etujarrun pohjaan, niin eihän se hyvää tee. Joo. Ja tosiaan 2 tapit. Eli kun mä ajan, niin saatan käyttää kaupungissa takimaisia tappeja ja sitten tuolla pitemmällä matkalla etumaisia. Ja sitten jos mulla tulee matkustaja, niin mulla on kuskina vaan yhdet tapit käytettävissä. Mutta joo. Onko toi sitten rennompi asento, kun jalat on tonne eteenpäin? No, mutta se on mun mielestä matkaa jossakin kiva pystyy vaihtelemaan, niin saa vähän eri asentoja. Joo. No onko tuossa iskuvaimennuksessa, onko siinä on vissiin säätöjä? On, mutta ne on ihan käsin täältä säädettävissä. Mä en ole niihin koskenut yhtään, ne on ehkä pikkasen kovanlaiset. En tiedä, onko vaikutelma vai onko vaan tottunut, mutta tuntuu, että se on pikkasen nyt pehmentynyt tässä ekan tonnin aikana, mutta en ole jaksanut lähteä säätelemään. Ja ei se nyt missään tapauksessa häiritsevän kova ole. Että. Joo. Tämä on vissiin alumiinivaluu tämä takahaarukka. Ootko pimeällä päässyt ajamaan, että riittääkö valoteho vai onko se edes tarkoitus ajaa pimeällä näillä? Kyllä mä luulen, että tuossa syksymällä sitten päästään se kokeilemaan, mutta nyt ei ole löytynyt syytä lähteä niinä lyhyinä pimeinä tunteina, mitä tässä on tähän aikaan. No sit kun sä lähdet ajaa, niin pysyykö tästä näytössä nämä samat tiedot vai muuttuuko tämä? Joo, sinne tulee vähän eri juttuja. Sieltä saa, se ei salli kosketusnäytön käyttöä ajon aikana. Ja sitä ei pysty täältä mistään ohjailemaan? No en ole ainakaan löytänyt. Mutta siellä on esimerkiksi lämmitettävät kahvat, niin ne kontrolloidaan tästä. Ne saa päälle, kun laite on käynnissä. Sitten sinne tulee, täällä on vakkari meillä, niin se näyttää, että mikä vakkarinopeus on valittu. Ajotilan se näyttää. Ajotilaa voi vaihtaa täältä ajon aikana, eli käynnistyspainikkeesta. Ja sitten se näyttää rangea ja ton akun varausasteen. Joo. Ootko sä käynyt vielä pikalaturilla tämän kanssa? Ei. Joo. Se on valitettavan kätevää, kun on kotona Niin, no joo. Se on näin. Voimavirta pistokkeeseen, niin semmonen, se on aamulla aina täynnä, niin se yllättävän hyvin riittää. Paljon se näyttää sitten rangea, kun se on täynnä? Onko se jotain 300? 250 on se speksin mukainen, mutta kyllä se on välillä näyttänyt yli 300kin. Ja näyttääkö se kulutusta sulle kilowattituntia 100? Kun en ole jaksanut pelehtiä tämän näytön kanssa, niin mä nyt ole ihan 100 varma, etteikö se sieltä jostain löytyisi, mutta ei se ainakaan ole siinä heti tarjolla. Joo. Ihan mielenkiintoista, että jos se on speksin mukaan, se pitäisi olla siinä 10 nurkilla. Joo. Tai mä itse asiassa luulenkin, että jos sillä ajaa vaikka 450, vaikka siinä sitten olisi hidastusta ja kiihdytystä, kun on rege, niin varmaan pääsisikin pitkiin lukuihin, mutta kyllä se sitten rupeaa viemään, kun tuossa pystyssä istutaan aerodynaamisesti, tämä ei ole mikään luoti. Et mennään yli 100 tuolla moottoritiellä, niin se, mitä se matka jo sitten tuppaa helposti olemaan. Niin, että kaupungissa parhaimmillaan varmaan. Niin. Miten tästä tulee viima sitten? Ihan suoraan
päin naamaa. Joo, ei se sitä hirveästi ohjaa, mutta nyt tässä niin kun on lämmintä, niin toisaalta on ihan mukavampikin, ettei tarvitse auringossa sitten hikoilla. No, mikä sun kokemus nyt sitten on? Tilaisitko uudestaan saman pyörän? Siis, jos nyt ajatellaan tämmöistä, että tämähän menee osastolle hulluttelu, että ei tätä Excelillä osteta. Niin. Ja sitten jos ajatellaan, että siellä vaikka vaihtoehtona, että otetaan nelipyörästä. Mä itse maksoin tästä 35 tonnia, ja 22 tilattu, niin se on silloin sen aikainen hinta, tasan 35. Onko se nyt noussut? Se on mun käsittääkseni nyt 40. Inflaatio on tässä laukannut ja näin poispäin. Mutta ajatellaan niitä nelipyöräisiä verrokkeja, millä pääsee mitä tahansa vastaavaa kokemaan tai lähellekään, niin eihän sillä saa yhtään mitään, tai ainakaan uutena. Paljon tämän kiihtyvyysarvot on? Jotain alle 3 kai se on. Sekin varmaan pitäisi tarkistaa. Mutta paljon... tässä ehkä käyttää sitä Rolls-Royce-vertausta, että riittävää. Että... Niin. Entäs teho, paljonko hevosvoimia? Teho oli 102 kilowattia, mutta enemmänhän tämä on niinku vääntölaite, että ilmoitettu vääntö on se 1000 newtonmetriä. Ja siis se 102 ei välttämättä tunnu niin hurjalta, mutta 1000 newtonia ihan välittömästi niin kuin luokkaa mikrosekunnissa, kun ei ole mitään edes ketjua, joka voisi pyörähtää tai mihinkään ei huku sitä. Niin jos me otetaan joku viritetty Hayabusa tai muut, niin voi olla, että se 0–100 tai vähän pitempikin matka menee vertailukelpoisesti tai nopeammin, mutta siinä pitää olla sitten aika hyvä kuski. Sun pitää osua niissä vaihteenvaihdoissa ja ehkä heittää raakana sisään ja näin. Että tämähän on tosi helppo luistonestolla. Väännät täältä ja se menee kenen tahansa, jopa minun ohjastamana, niin tosi nopeasti. Se niin kuin mulle maistuu, vaikka ymmärrän hyvin, että semmoinen joillekin ajamisen nautinto meinaa jotain muuta, että siinä on roolia sillä, että niin sanotusti osaa ajaa sitä pyörää. Mutta kyllä se niin kuin tosi nopea on, ja kun siinä on aina oikea vaihde silmässä ja lähtee heti. Sanotaan nyt näin, että on ajanut 96% vähintään tuolla Zen-moodilla, joka on kaikista niin kuin vetelin. Montas moodia siinä on sitten? 4. Eli sieltä löytyy Beast, jossa on niin kuin kaikki. Sitten löytyy Range, sitten löytyy se Zen, joka on niin kuin kaikista semmoinen lepposin. Ja sitten Custom, jossa saa voidaan lataus loppuun, niin käydä katsoa tuolta, miten sitä voi säädellä, että regenin määrä ja sitten rajoittaa vääntöä 400 ja 1000 välillä. Joo, mä luulen siis, että kun polttomoottoripyörissähän kerrotaan se moottorin vääntömomentti, sehän sitten kertautuu kaiken välityksien mukaan, että niissäkin varmaan on se 1000 pyörällä, mutta kun tässä se moottori on se pyörä, niin se on nämä vääntömomentit on aina niin kuin hämääviä, että siinä on vähän semmoista niin kuin markkinointiaspektia, kun sähkömoottorin vääntöjä kerrotaan, mutta kyllä se nyt toisaalta käytännössäkin näyttäytyy, että jos mä nyt vaikka siihen Suzukiin vertaan, niin tämä tuntuu niin kuin pari kertaluokkaa reippaammalta laitteelta. Ja siinäkinhän löytyy niin kuin toki aika paljon, että jos sen kahvan käs niin kuin ihan alas asti, niin ei loppunut kesken. Eli toi Charging Details meillä äsken oli, eli sieltä löytyy tämä, mitä me tällä hetkellä työnnetään akkuun. Sitten Ride Mode, sitä ei tällä hetkellä voi vaihtaa kuin voipas. Eli tosiaan Range, joka sitten parhaiten säästää sitä akkua, varmaan regenia on vähän enemmän kuin Zenissä. Zen on tosiaan se lepposi ja tämmöiseen niin kuin arkiajoon niin kuin tosi toimiva. Ja Beast on sitten jo
se on sen verran räväkkä, että jos nyt on vaikka vähän epätasaisempi tie ja pitää kättä tuossa kaasukahvalla ja se pompottaa, niin se okei, niin se on niin herkäksi säädetty. Niin se reagoi niin nopeasti. Mikä toi saddle, siis satulan? Niin siellä on joku eli frankki. Jep. Okay. Eli mulla on nyt siellä vaan lukko, millä mä oon vetänyt kypärän, mutta sinne jonkun laturin saa. Mulla oli toi Teslan Suko-laturi mukana. Se nyt ei tässä kuvassa ole, mutta se on siinä ja siinä se saattaisi mennä tonne vaikka nyt pängin sieltä. Aivan, mutta joo. Se varmasti löytyy niin kuin laturi, niin joka sinne jatkuu mahtuu. Tonne. Jep. Joo. Se on niin kuin ihan käytännöllinen. Onko sulla ollut ketään kyydissä vielä? On siinä ollut kyytiläisiä. Ja edelleenkin siinä, kun se on tai alapainoinen, siis se on tosi matalalla toi painopiste, niin musta tuntuu, että se muuttaa myös käytöstä vähemmän, kun sinne tulee matkustajaa. Okay. Painopiste ei nouse edelleenkään niin korkealle. Joo. No, nyt me saatiin se jo lukkoon, eli pitää avata uudestaan. Eli avain on tuommoinen kortti? Avain on tämmöinen kortti. Ihan tämmöinen luottokortti. Vähän niin kuin Teslaskin. Joo. Sitten asetuksista löytyy toi Custom Ride Modein. Voidaan säätää luistonestoa kokonaan pois. Low, medium, high. Regenerative braking off, low, medium, high. Sitten voi rajoittaa nopeutta. Voi mikä on muuten minimi? 120. Okei. Okay. Ja sitten tässä vissiin päästiin 400 väännössä. Joo. Ja kuitenkin niin kuin 40% voi tiputtaa tuon moottorin tehon. Sitten charge settings, niin voi säätää täältäkin päästä lataustehoa. No, sutta on lähinnä näitä normaaleja. Tässä varmaan VLAN, niin että voi sitten kotona olla. Tässä on itse asiassa simmi, eli kerran on tullut jo softapäivitys ja se sitten ilmoittaa, että saaks asentaa ja muutama minuutti siinä menee, että se on huomattavasti pienempi paketti kuin Teslalla vielä tällä hetkellä. Ja sitä mä en tiedä, että onko tähän ehkä jossain softaversiossa tulossa vaikka navigointia tai jotain. Niin joo. Niin aivan, eli nyt täytyisi hommata vielä puhelimelle joku teline, että saa navigoida. Jotain tämmöisiä ehkä varusteita tähän tulee sitten, jos enemmän tulee matkaa-ajoa. Niin joo. Semmoinen, ja se on niin kuin ihan hyvä, että suorassakin auringonvalossa siitä kyllä näkee, että vaikka auringolla siis, sitten päässä. Mitäs täällä sitten on tässä? Siellä on ihan normaali nopeus ja kello. Joo. Ihan hyväkin, että se on paremmin tuossa näkökentässä, niin. Että kallistella kypärää sitten joka välissä. Joo. Nyt vielä yksi kysymys. Ajatko sä itse sähköautolla myös? Joo, mulla on Tesla Model Y ja sitten perheessä on aikaisemmin ollut semmoinen klassinen Ioniq ja Renault Zoe ja sitten on ollut hybridejä. Mutta Joo. No mitä sä nyt sanoisit sellaisille motoristeille, jotka on niinku tottunut polttiksi, että mikä tässä on, sille pähkinänkuoressa, mikä tässä on kaikki parempaa? No siis, kun tätä ei niin kuin Excelillä valita toisin kuin ehkä se auto, niin se on tosi paljon fiilisjuttuja, että jos nyt haluaa, että siitä lähtee makea ääni tai tykkää siitä tuntumasta, kun kääntää niin kuin kahvaa ja sitten laittaa just sen oikean vaihteen pykälään, niin sitähän tässä ei ole. Mutta taas kun mulle ne ei ole niin kuin se juttu, mä tykkään, että se niin kuin, vähän niin kuin äänettömästi ja yllättäen lähtee aika kovaa ja tottelee heti eikä tarvitse sählätä minkään vaihteiden kanssa. Ja sitten taas tuolla kaupungissa, kun tulee jonkun verran pyöriteltyä, niin se vaihteettomuus ja tuo regen niin on mun mielestä niin kuin kuitenkin hyvin sopii myös moottoripyörään. Joo. Niin tämä tavallaan niin kuin varmaan sopisi nyt uusille motoristeille, tavallaan uuden tyyppisille, jotka ei ole aikaisemmin ehkä kokeillutkaan moottoripyörää, niin tämä voi niin kuin olla aika helppo aloitus. Kyllä se siinä mielessä, että käsiteltävyys on niin kuin helppo, eikä tarvitse opetella niitä vaihteita. Painopiste alhaalla ei ole satulla hirveän korkealla, mutta tokihan tämä niin kuin on järjetön tykki niin kuin ensimmäiseksi pyöräksi, että siinä voi olla vähän semmoista niin kuin turvallisuusaspektia. Joo. Mutta kyllä jos sä nyt sitä suositusta kysyt motoristeille, niin kun näitä nyt on koeajettavissa ainakin yksi kappale, niin mahdollisesti enemmänkin Suomessa, niin kannattaa käydä kokeilemaan, että onhan tämä niinku erilainen kokemus. Joo. No mutta pitäisikö meidän lähteä nyt sitten ajelemaan? Lähdetään vähän ajelemaan. Tai siis mä en aio ajaa, että
semmoinen tarkennus, että mä kuvaan. Sopii mulle. Mulla on kyllä niin kuin A-kortti, mutta mä sain sen niin kuin silloin vielä ihan kaupan päällisiksi. Mutta mä en ole tainnut ajaa koskaan niin kuin moottoripyörän mopoilla ja kevareilla, mutta eli siitäkin on aikaa. No en täysin poissulkisi, että lähtee tällaisella kokeilemaan, mutta tosi varovasti silloin. Joo, ja ehkä... Joo en aio kokeilla nyt. Joo. Katsotaan sitten myöhemmin. Sitten. Jep. Olisi tämäkin metallia tää luu? Koneistettu alu. Kyllä siinä niin kuin se työnjälki mun mielestä on. Onkohan nämä sitten? Niin, no ei nyt varmaan kaikki, mutta tiedätkö paljon näitä on valmistettu? Se etu tässä sähkökäyttöisessä on, että nytkin tuli valkoisilla kengillä vähän turvallisuusasioista piittaamatta, mutta sitten kun vaihtelin niitä vaihteita sillä polttomoottorivehkeellä, niin nehän oli aina likaiset sitten. Niin, joo. Kengät. Niin tämmöisiä pieniä niin vaihdevivun kuvio on aina tossa. Eikä tarvitse ketjuja rasvata. Niin huoltokohteet on kyllä aika vähissä tässä. Joo, kyllä. Onks mitään? Ei ole pissapoikaa edes. Ei siinä nyt kyllä taida olla, että jotain vuositarkastuksia. Mutta... Renkaan paineet on melkein aina. Joo, ne joutuu. Ja sitähän tietysti kaikki ihmettelee, että miten tämä renkaan vaihto sitten, kun sen saa tuosta kulutettua laittamalla luistoneston pois, niin kuulemma se on tosi yksinkertainen, että ohjeet löytyy, että se voi mikä vaan rengasliike tehdä. Okei. Sitten en tiedä, että ryhtyykö mikä vaan rengasliike siihen, mutta... Niin siitä ehkä puretaan vähän jotain vai? Siis tuosta vanteesta? Ilmeisesti täältä niinku tää rekkari otetaan pois niinku tosta. Joo. Ja sitten nämä pultit auki ja tuolla on joku niinku, jotenkin irrotetaan toi kenkä, mistä tulee toi jarrukaliperi ja toi virta tonne moottoriin, mutta joo. Mä en tiedä tarkemmin, mutta ne tosiaan sanoo, että se olisi niinku helppo. Joo. Paljon tässä on huoltoväli? Onko sitä? En mä jaksanut lukea manuaalia. Mä oon ollut sen verran innokas ajamaan. Että joo. Toivon, että se on alle tai reippaasti yli 1000, kun 1000 on nyt tällä hetkellä mittarissa. Niin. Että kai tässä vielä huolto on jäänyt väliin. Mutta eihän tässä niinku, tietysti iskunvaimentimet ja muut kuluu siinä kuin tavallisessa pyörässä, mutta semmoista niinku... Mutta jarrupalot varmaan vähemmän ja levyt, niin aika erikoinen kyllä. Täytyy sanoa, että hienoa työtä Suomessa osataan tehdä. Toivotaan, että niitä alkaisi menee nyt sitten isommissa määrin. Ja saataisiin tehtyykin tietenkin, että tämä mun nyt vähän kokeilla tätä kuitenkin. Mä en kyllä osaa sanoa yhtään, että onko painopiste ylhäällä vai alhaalla. Kun kaikkihan noi tuntuu raskaalta, mutta niin. Jos nyt ottaa jonkun tommosen järeimmän BMW matkaenduron, missä on niinku penkkikin yli metrissä ja sitten paino aika korkealla, niin kyllä toi niinku siihen nähden on tosi helppoa. Joo. Ja melkein tuollakin kokeilemisella olisi tullut jo hups-momentti sen. Niin, siis ehkä se on vähän kevyempi näin maalikollekin. Se nyt niinku on harmi, että kun tavallaan insinöörinä, että pakin siihen olisi voinut toteuttaa. Että kyllä se 240 kiloa kuitenkin puuttuu. Jep. Ja tuossa kun parkkeeraa, niin se on aina mahdollista ajaa se vähän niin kuin nokkaa alamäkeen. Onko tämä nyt niin kuin vapaalla? On. Joo, siis tuntuu toi moottorin käämitys tuolla tällaisen tärinänä, että jep. Se vaan jarruttaa tietysti sitä trullailua. Joo. Ja siinä on se 5-10, niin on semmoinen niin kuin ääni, kun se just hyppii niiden magneettien välillä. Niin joo. Sitten se niin kuin, sitä pienemmässä se on hiljainen niin kuin ihan niin kuin liikkeelle lähteessä ja sitten kovemmassa vauhdissa. No mut hei, käykäähän kommentoimassa, mitä tykkäätte Vergestä ja käykää myös tykkäämässä videosta ja jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin käykääpäs tilaamassa, koska tänä kesänä tulee lisää moottoripyöräkoeajoja. Tai oikeastaan tämä ei ole vielä se koeajo, vaan tämä on nyt vaan tällainen esittely ja onneksi saatiin suomalainen Verge nyt tähän alkuun ja mulla on siihen stunttikuski sit niihin muihin testiajoihin, että mä en itse ole kompetenssia siihen hommaan, niin siihen on hommattu nyt sitten ihan moottoripyöräkuljettaja. Mutta palataan sähkömoottoripyörävideoilla. Pöi pöi!